Peli toimii, mutta tarvitsemme vielä jonkunlaisen ajanottojärjestelmän. Sitähän tässä ei ole, joten meidän pitäisi luoda jotain, joka sekunnin välein lisää yhden tähän laskija-arvoon. Aloitetaan luomalla muuttuja ja nimeksi vaikka aika. Ja nyt tähän voisi tietysti liittää jonnekin tänne näihin muihin, että niin kauan kun painetaan ykköstä ja kakkosta tai välilyöntiä, niin tämä laskuri toimisi, mutta sehän ei oikein sillä tavalla saisi toimia, vaan se pitäisi olla ihan erillään kaikesta muusta. Mutta aloitetaan sillä, että katsotaan ohjausta ja kokeillaan tätä luuppia, joka pyörii ikuisesti. Ja kun peli käynnistyy, niin tämän pitäisi odottaa sekunti ja sen jälkeen lisätä aikaan yksi. Ja taas odottaa sekunti ja lisätä taas ykkönen tähän arvoon. Ja aloitetaan sillä, että laitetaan tämä odota yksi sekunti. Ja sen jälkeen lisätään. Eli lisätään muuttujaan aika ja arvo yksi. Ja nythän tämä olisi kätevää, jos voisimme liittää tämä jonnekin. Mutta kokeillaan nyt, toimiiko. Eli käynnistetään välilyönnillä ja ajetaan. Ongelma on siinä, että aika ei lähde pyörimään. Tässä ei ole sellaista tapahtumaa, joka käynnistäisi tämän laskurin. Ja sitä en haluaisi tänne lisätä. Joten käytetään yhtä toista tapahtumaa. Ja tässä on sellainen tapahtuma kuin viesti. Eli jos tämä luuppi saisi jonkun viestin jostain, niin se käynnistäisi tämän luupin, tämän laskurin. Ja me voidaan vaikka tästä välilyönti-tapahtumasta voidaan samalla lähettää viesti tänne laskuriin. Ja tässähän voisi olla myös toisenlainen tapahtuma, eli jos joku muu esimerkiksi tämä maali tai taustakuva tai joku muu, se vaihtoisi samanaikaisesti. Voimme vielä muuttaa tämän viestin nimen. Eli kun start-viesti lähetetään ja täällä vastaanotetaan, niin laskuri lähtee pyörimään. Ja kokeillaan, miten tämä nyt toimii. Eli painetaan välilyöntiä ja voimme aloittaa. Mutta aika ei nollaantunut ja siihen pitää vielä puuttua. Eli asetetaan arvoksi 0 ja sen jälkeen se taas jatkuu. Ja nyt tämä laskuri toimii kuten pitääkin. Vaan laskuri ei pysähdy, vaikka tulimme maaliin.